Nyt on lähdetty merelle kalastaa ahventa, eli tää on tämmönen laji, mitä mä nyt on pitkään oottanut, että päästä semmoiselle oikeille paikoille. Ja nyt ollaan keskellä merta. On siellä muutama saari tuolla takana ja tuossa on yksi saari. Mutta aina kysytään, että miksi mulla ei pelastusliivit ole päällä, kun mä kalastan. No mä kalastan normaalisti niin lähellä rantoja ja rantamatalissa, että sillä ei ole minun nähdäkseni merkitystä. Mutta kyllä mä nyt, kun mä ajelin tänne pitemmälle, niin totta kai pian päällä näitä. Eli lakihan ei Suomessa sitä vaaji, mutta se on ihan harkinta saa käyttää tilanteen mukaan. Ja nyt päätin, että laitan päälle, koska ihan aika kauas. Mä oon ajanut ehkä varmaan puoli tuntia, olisiko jotakin ehkä suurin piirtein matkaa tuosta rannasta. Eli nyt ollaan tämmöisen kivikon kuppeessa. Siinä on tommosia kiviä tuossa. Tuossa on tommonen iso kivi. Siinä oli merikotka äsken tuossa. Ja sitten tästä lähdin heittelemään. Mä heitin siihen ja yksi kala kävi jo kiinni. Mulla on viistoluotain tällä, millä mä näen vähän syvyyksiä. Eli täällähän on paljon syvää ja sitten se hitaasti madaltuu. Niin koitan niitä penkanreunoja kiertää. Ne löytyy ne penkanreunat kyllä noista merikartoistakin, mutta aina ne ei pidä paikkansa. Joissakin paikoissa ne saattaa olla, että ne huijaa. Voisi näistä veneen varusteista kohta jotakin kertoa, että mitä mä nyt oon tehnyt tähän. Mutta mä ajattelin, että aletaan kalastaa nyt. Meillä on aikaa semmonen ehkä 3-4 tuntia tässä. Kello on 5 nytten ja mitä se tulee pimiä silloin jo 7:30-8 aikaa. Niin vähän tämmöistä iltasyöntiä käyvään tässä. Mutta pakko oli laittaa kaikki kuntoon, koska se on niin monesti keskeerää sillä systeemillä lähtee, niin mistä ei tuu mitään. Se on ajaa hukkaa semmonen. Nyt kuitenkin lähdettiin kokeilemaan, koska tuulta ei ole luvattu tänään kuin 2 metriä, puuskassa 4 ja huomenna sama. Ja sitten taas tulee kovat tuulet sen jälkeen. Tässä on niinku 2 päivää, milloin voidaan kalastaa, niin mä ajattelen, että nyt hyödynnetään tilaisuus ja lähdetään kokeilemaan. Heitetään ihan vaan ahavin jikiä ja nakellaan ja heitellään vähän joka suuntaan ja vaihdetaan paikkaa aina tilanteen mukaan. Että jos ei näy kaloja, niin sitten vaihdetaan paikkaa. Ja mihinkään jää ankkuriin pitkäksi aikaa, kun ei ehi. Eli kierrellään ja katellaan ja kalastellaan. Nyt ollaan kuitenkin semmoisella alueella, että täältä pitäisi tulla kaloja. Tai no, olen saanut 39-senttisen ahvenen tuosta. Siitä tuli joku aika sitten. Ja aletaanpa heittele. Ei muuta kuin jiki vettä ja aletaan heittämään. Vettä on 2,5 metriä. Ja veden lämpötila on 9 tai 10 astetta. Eli paljon on tippunut veden lämpötilat nyt muutaman viikon aikana, kun on tuuleskellut kovasti. Siinä voi olla semmonen, että jos lämpimän veden aikaa saat kaloja jostakin, niin se voi olla, että se ei toimi sitten, kun vesi menee kylmäksi. Mutta kokeilemallahan tuo se leviää. Kyllä sitä vähän jännittää, kun ajaa näin kauas, mutta ei sille oikein mitään voi. Ne on nuo lähialueet on vähän nähty. Pientä kallaa saattaa saada, mutta se jää sitten aina siihen. Tuosta tuli yksi tärppi alakuun, en tiedä. Mä heitän tästä vielä pari heittoa se tuonne päin, jos tästä ei mitään tuu, niin se vaihdetaan vähän paikkaa. Mä siirsin jonpoatissa tämän penkin tähän venneeseen ja tein tähän lattian, eli oikeastaan lankusta ja vaneerista ihan tasainen lattia keulasta perään asti ja sitten tommonen kumimatto tuli siihen päälle. Tää on sama kumimatto, mikä oli hiasessa. Mä olin sitä heittämässä roskiin ja sitten ajattelin, että no pistään tuo. Ja tämähän on tämmönen, että tää on aika nahkia, eli ei ole liukas. Ja kaikkia kolinaa, mitä venneessä tulee, niin se vähän vaimentaa tuo. Ja sitten tietenkin alumiinivenneeseen verrattuna tosi hiljainenhan tämä on. Jonpootti, että aallot ei loisku samalla tavalla. Huippunopeus oli ehkä joku 13 kilometriä tunnissa. Yksi heitto vielä tuonne ja jos ei sitä tule kallaan, niin sitten vaihdetaan paikkaa. Siinä oli yksi hylje tuli jo vastaan tuolla yhden karikon kuppeessa, kun mä katsoin, nyt menee matalaksi vähän hiasti, niin nousi sinne hylkien pää sille. Tai oli kai siellä kokonainen hylje varmaan, mutta kauhia iso otuus. Se oli ihan semmonen kunnon hylje. Siihen kun olisi verkot laskenut, niin tietää, että miten siinä olisi käynyt, että se olisi ollut reikiä täynnä, jos siellä on yksikään kala erehtyy menemään sinne. Nythän se melkein kannattaisi tähän aikaan vuodesta aina, kun lähtee kalalle, niin vettää verkot siihen ja sen aikaa kalastaa, niin antaa niiden olla pyynnissä ja nostaa lähtisen pois. Saisi jotakin saalista, sieltä voisi jonkun siiankin ehkä saa sitten. Ajetaan vähän eteenpäin. Paljon mukavampi seisäkin tässä nyt, kun on tasainen lattia. Tämä ei, vaikka se nyt vähän kallistelee, niin
kun jalan alla ei ole semmoista epätasasta, niin se, sulla ei lipsu jalat ja et kaaju vahingossa sitten tällä. Keulan kone rakensi eilen illalla, tai virittelin tuo jalustan tuohon ja lattian tein ja sitten kaikki muut oikeastaan laittoin tänne. Tässä on kaverilla ja jiki tähän. Reksille terkut, jos tarvit jekin takaisin, niin mä pallautan tää. Mä kokeilen vähän tätä. Jos tällä tulee yli kiloa haave, niin. Sitten en tiedä, sitten on hyvä jeki. Mä vähän kokeilen vaan. Ei tullu. Tää heittää uudestaan. Siirrytäänpä taas vähän. 7 metriä vettä nytten tuossa. Mennään tuohon penkan reunaan. Ootaan vähän, että siellä alkaa nousee tuo penkka ja jäähän siihen parkkiin. Kartan mukaan nyt ollaan käyrällä. 6 metrin käyrä menee tässä ja 6 metriä vettä. Nyt on 3 metrin käyrä. Vieläkin 6 metriä vettä. Ei näin ihan pian paikkansa, mutta on näin vähän sinne päin. Sieltä se lopulta nousi. Nyt on 2 metriä vettä ja jäähän tähän penkan reunaan. Voidaan tästä heitellä vähän kummallekin puolen venettä ja katsotaan tulisiko tästä kalaa. Joo, ei se tuo käyrä, 3 metrin käyrä, olisiko se tuossa 50 metrin päässä, että ei nyt kaukana ole, mutta ei noihin ihan pysty luottaa. Mutta aloitaanpa tästä heittelyä. Tässä on pohjaan painunut ahvenpitaa. Kokeillaanpa tuota, millä ensin tuli heitettyä. Vähän pienempi tuo jikinuppi, niin se painuu hittaamaan pohjaan. Tää on mulla vähän tämän ison venneen kanssa semmonen testi, että jos tämä syksy ja ensi kesän aikana jotakin kallaa tulee, niin sitten ehkä tulee piettyä tää veneen, mutta jos tää näyttää, että ei niinku lähivesiltä kaloja tuu, niin pakko se on sitten jatkaa pienemmällä venneellä ja turha sitä on niinku iso venneen kanssa leikkiä, jos ei sitä hommasta tule mitään. Että nämä on niin isot nämä lahet ja vesialueet täällä, sillä ei ole semmoista pientä saaristoa, mitä olisi niinku helppo kalastaa, että se on aina lähettävä isolla venneellä. Ja samalla vaivalla saa kalaa, kun menee johonkin jokisuistoon tai johonkin muuhun, missä voi ajaa pienemmällä venneellä. Ei se ole ehkä sen arvosta isolla venneellä ajaa kauas merelle pyytämään pieniä aaveniä. Tää on vähän tämmönen, että katsotaan, jos täältä alkaisi tulemaan, niin sehän olisi vaan hyvä juttu. Mä siirryn vähän lähemmäs tuon syvään reunaan. Hiljasta on. Ei kyllä ahvenet nyt tarpi. Kokeillaan vähän tästä vielä ja sitten ajetaan semmonen pitempi siivu välillä. Ei oo kalan kallaa nyt kyllä näkyy. Aloin tässä sitten pilikkimään venneen vierestä. Siinä on pari kertaa käynyt kalaa kiinni. Tosi huonolla otilla. On siellä jotakin kaloja tuolla, mutta ei ne tähän ottaa. Minä olin jo ihan tässä murheissa, että täältä ei mitään tule. Päätin sitten mennä tänne ihan matalaan ja kato. Jes! Ruokakala tulee! Ruokakala! Saatiinhan me kalaa, tai emme vielä saatu. Se saattaa vielä katkoa siima. Onpa tyväkkä veto tälle. Oho! Sehän on innokas. Sieltä hauki kyytiin. Ai että! Mennäsi, että riittääköhän tää haavi meillä. On mulla haukisetit tuolla. Mä en tiedä, pitäisikö tässä sitten iso kivi on ehkä 40 metrin päässä. Tästä voisi ajaa tuota karikon reunaan ja heittää hauille uistinta. Tää voi olla niinku tehokkaita tänne. Otan koukku irti ja
Hauki lähtee meillä kuule ruuaksi. Sitten mulla on kalapappi mukana. Ja verestys tapahtuu näin, että otetaan näillä koukuvirrotuspihteillä pari tuommoista kiduskaarta pois. Varmasti verestyy tuo kala. Pitääkö meillä vaihtaa ahvenen kalastus hauen kalastukseen? Tässä on meillä virveli kyllä valmiina. Mä pistän tähän jerkin paikalle ja ajetaan tää kivikon reunaa ja heitellään tonne kivikkoon jerkkiä ja katsotaan mitä siellä tulee. Ahven ei ole ollut otilla. Tässä missä nyt ei olla, niin tässä missä syvenee, olisiko 10 metriä tuo, niin sitten se yhtäkkiä syvenee, niin siellä pohjalla oli kaloja. Ne vähän kävi kattelee ja nousi muutaman kerran ja melkein yritti ottaa kiinni, mutta kun ei ota, niin ei ota. Kalastaa sitten haukia, mulle ihan sama. Se on ihan mielekästä touhua tuo hauen pyyntikin. Lähdetään tämmöisellä omatekoisella jerkillä. Sellainen laiha merihauki. Ei metrihauki, vaan merihauki. Se on verestynyt. Mä laitan sen tuonne taakse. Tuolla on hyvä tila, mihin tämä mahtuu. Sitten jatketaan kalastusta. Aurinko laskee ihan justis. Se saa siinä olla. Ei tiputa konekaan pensaa tuohon, niin se voi olla tossa. Ja sitten täällä on tulupat tuolla kulumissa. Tää on helppo kato pestä sitten tuosta ja kaikki tavara valluu tuonne mereen. Se saa pötkötellä siinä. Minuutin päästä ei näe tuommoista kajuakaan enää. Lähdetäänpä kalastelleen. Mä aloitan semmonen puoli tuntia ehkä menneen, niin sitten pitää lopettaa. Mutta käy vaan kokeilemaan pikkusen tosta. Lähdetään ajamaan melkein suoraan tuonne päin ja heitellään sinne ajellessaan, niin sieltä varmaan löytyy joku kala sitten. Tää on kyllä parasta, mitä voi venneessä olla, tää pyörivä jakkara. Tännehän ne mataliin kertyy hauet, että jos haluaa tuulastuspaikkoja etsiä, niin täältähän ne löytyy ja tuokin hauki olisi mennyt varmaan tuonne vähän pitemmälle vielä. Yleensä ne löytyy aika matalasta tuohon kun se kala. Jos tällä jerkillä ei ala tulemaan kaloja, niin heitellään taas tuolla jikille. Kalastin tuon reuna. No eihän sitä mitään tullut. Ainut hauki oli tuolla käreessä ison kiven luona ja se makkaa meillä nyt tuolla takana. Pitäisikö se lähteä kotia perkkaamaan? Kyllä mä sitä vähän ajattelin. Mä nostin jo keulakoneen ylös ja lähdetään hurruttelemaan tuonne rantaa kohti. Onhan täällä tommosia haukikarikkoja paljonkin. Kyllä ne on kaukana rannasta, joutuu pitkälle ajamaan. Sitten tuolla niinku ihan rannassa, missä mihin voisi kahaluhousulla mennä, niin siellä ei ole oikein mitään paikkaa. Että mä tein sitä videon, missä näkyy vähän niitä Oulun rantakalastushaukipaikkoja mereltä. Siellä ei montaa paikkaa ole. No, tää on kyllä makia, kun tässä on kunnolla tilaa. Kato, mahtuu kaikki romut kyytiin. Onhan siellä nyt vähän ylimääräistäkin tavaraa tuolla. Ja tämmöstä kaikkia, mutta eipä se haittaa. Vietäänpä kone käyntiin. Ja mulla on tämmönen jatkovarsi kahava tässä. Ihan sen takia, että pystyy istumaan vähän pitemmällä ja tuosta ohojailemaan. Mulla oli tämän koneen kanssa ongelmia saattaa silloin käyntiin, kun mä en tämmöstä konetta käyttänyt. Mä putsasin tosiaan kaasariin ja sitten täällä on tuo hana täällä, niin sehän oli väärään suuntaan osoitti. Eli nyt se osoittaa tonne bensatankille. Täällä tulee bensa. Tämän tankin mä ajattelin, että mä heitän tuonne keulaan sen. Mä vien tuolta alta letkun ja se saa olla siellä. Vähempi tulee tuolla keulassa pyörittyä, niin tämä pää pitäisi saada tyhjäksi tästä. Katson, tarviiko vähän ryyppyä laittaa tosta. Ja vaihe on vappaalle ja tosta tyhjät pois. Ja Veitänpä uudestaan. Otanko vaihe päälle ja pitäis kyllä kaivaa kartta tuolta. Lähetään tästä ajelle. Vähän mukavampi tästä vääntää kahava ja ohojailla. Meidän nyt ei isoja liikkeitä tarvitse tehdä, kun me ajetaan melko pitkälle suoraan. Muuten olisi käsi täällä selän takana tossa, niin on mukava, kun se on tässä kainalossa. Tullaan rannassa ja pimiähän täällä on. Tuota penkkiä ei tarvitse kiinni laittaa, kun se ei liiku siinä. Se on niinku irtonainen, mutta tuo pitää aika hyvin tuo kumimatto tuolla. Mä kaakkeen auton tuohon ja nostetaan vene railerille. Nyt filioidaan hauki. Se lähtee tästä.
Vedetään noin. Tuolta maha auki. Kaikki ei tee näin, mutta minä välillä teen. Tuosta kierretään vähän tota evää. Näin. Muistakaa, ei saa sahata. Se maistuu fileessä, jos on sahattu. Täältä semmoisella keinuvalla liikkeellä. Ei sahausliike, vaan keinuva liike. Siinä ei kyllä mitään eroa, mutta näin. Siinä lähti ensimmäinen file irti. Sitten vielä toinen. Tuosta kiduskaaren takkaa viilto. Ja sitten voi ottaa tuolta näin. Ja käännetään taaksepäin. Ja tuolta vedetään. Joskus tässä kohtaa se mennä se veitsin kärki mennä tuonne evään alle. Mä tosta painan läpi ja teen näin. Käännetään tuo lauta. Sieltä otetaan ensimmäinen file ja tästä otetaan ruodot pois. Näin, se on ensimmäinen. Tuo maha-evä nyt on sama tuosta kiertää suoraan. Vähän vaikea, kun mulla on tuon kamera ja laika tuossa välissä. Sitä vähän oikastin tuota. Nythän sieltä on kylkiruodot leikattu. Tuolta lähdetään vettämään sitä nahka pois. Siinä on ensimmäinen file, siellähän on ruotoja vielä, katsotaan ne kohta. Toinen file, tuolta ruoto pois, eli piikki tuonne yläpuolelle. Ja tästä vedetään pitkällä viilolla, päästään vähän tuohon alakuun. Ja sitten tuolta loputkin. Tuonne alakuun jää monesti tuommoisia vaikeampia, mutta ja tästä niinkö muuten sitten lähtee ihan. Näin. Kato, sinne jäi kans. Oi, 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 ei oo ammattilaisen tekemä. Ei saa näyttää YouTubessa, kun ei oo ammattilainen. Saa näyttää. Sitten keinutellaan tuosta toinen file. Tuo tulee vähän tielle nyt meillä tuo. Pistää se tuonne pöydälle. Mitä terävämpi veitti, se helpompaa tää on. Ja sitten kun että kuvaa tätä, niin teillä ei ole kolmijalankaa tässä teidän välissä. Koska ei ole muitakaan kuvaamassa, että pakko itse kuvata, ei ole kuvaajaa minulle. Sen mä näytän, että tää ei ole vaikeeta. Sitä ei täydellistä tuu, mutta se on riittävän hyvä aina. Se riittää, että se on riittävän hyvä. Enempää ei tarvi. Nythän täällä on ruotoja täällä, vaikka kuin paljon. Tästä voidaan ottaa sinä tuo viiva menneen tuossa, kylkiviiva. Kylkiviiva pitkinkö vedetään tänne. Näin. Täältäkö lähdetään sormella kokkeilemaan. Täällä tuntuu ruotoja. Tuosta kun oikeastaan, niin tässä on sinne aikuisten palaa, eli tuo kun paistetaan, siellä on muutama ruoto tuolla. Ja tässä ei ollenkaan ruoto, ja tuosta pystyy laittaa suoraan muksuille tommosen helpomman palasen. Sitten täällä on ruotorivi tässä. Vetään tuosta päältä. Tästä saadaan tämmönen nätti. Ruodoton suikale. Siinä on muksuille menee tuo. Täältä tulee pyrstöstä tämmönen ruodoton pala. Sitten käännetään toisinpäin. Tässä mä aina unohan kummalta päin. Tää kannattaa lähteä. Muistaakseni täältä eestäpäin. Joo.
Täältä tulee kato ruodoton pala vielä. Tämä olisi muuten helppo, kun ei olisi tuota kameraa tuossa välissä. Kyllä se onnistuu. Tää on täynnä ruotoja. Tätä sanotaan anopin palaksi tätä. Mutta minä en tuota käytä. Tämäkin saa puhtaaksi tämän pyrstöpalan. Tuosta ottaa, niin se on ruodoton. Tuosta lähtee tommonen suikale ruodotonta. Ja tulee vähän tommoista palasta, mutta kun minä tykkään hauen paistaa tommosena palasina muutenkin, niin sillä ei ole minun mielestä mitään merkitystä. Se on paljon parempaa, kun se on tommoista pientä. Jos lähdetään paistamaan tämmöistä kokonaista filettä, niin tämä paksuin kohta täällä. Jos sä opat päälle mausteen siihen ja paistat, niin se on ihan suolatonta täältä sisältä. Se ei maistu hyvälle. Mut sitten kun on tämmösiä pienempiä paloja, sä pyörittelet suolassa nämä. Ne on kauttaaltaan hyvänmakuisia ja kukaan ei voi väittää, etteikö hauki olisi hyvää, kun tekee tämmöistä pienempää. Katsotaanpa tämä nyt toisella tavalla, eli ei lähdetä vielä erottelemaan näitä. Otetaan tuosta ruotorivin päältä viilto. Tuosta lähdetään varovasti. Näin, saa ruodotonta. Eli täällä menee Y-ruoto. Nyt kun se on otettu sitä Y-ruodon pinnalta käännetty tuosta, niin voidaan vettää keskilinjaa. Tuosta vetään kylkiviivaa pitkin, eli siinä menee tuo viiva tuossa bileessä. Ei se kylkiviiva ole varmaan, mutta se nyt on tommonen viiva vaan tuossa. Näin. Siellä on ruotoja vielä. Täällä on ne muutamat ruodot, koska täällä on se evä. Niin siellä on tukiruotoja sinne. Niitä voi tästä kokkeilla vähän, missä ne tuntuu tuolla. Tämä on nyt ruodoton pala. Tuolla on muutama tukiruoto sisällä. Leikkaa tälleen vinosti, niin se ei katko niitä ruotoja. Siinä on ruodotonta. Tuolta nyt voi ottaa jonkun palan vielä. Nyt jos me lähdetään tämä katkaisen, rutina käy. Siellä on ruotoja tuolla. Tuossa ei ole. Täällä voi ottaa pätkä, se on ruodotonta. Ja muistakaa sen, tämä lähti sitten tältä keulan puolelta. Eli tää on periaatteessa tuosta kun katkaistaan, niin tää on tämmönen kolmion mallinen tämä file, viimeinen pätkä. Nyt kun me otetaan tästä päältä, näin, saadaan tuo pienempi kolmio tosta. Niin tänne jää ainoastaan kylkiruotoja tai niitä Y-ruotoja. Menee ruodot sekaisin tässä kohtaa, mutta tää on pelkkää ruotoja. Jos katkaistaan tuosta, niin rutiina käy ja tuote ei syö kukkaa. Paitsi sehän nyt olisi anopin palaa. Tästä vielä kolmio tuosta päältä. Tää lähtee tosi näppärästi, kun siinä tuntuu vaan ne ruodot, se leikkaa sitä ruotojen päältä. Näin, ja se on ruotonen pala. Siinä on ruodotonta haukea. Vähän pientä silippua, mutta parempihan se on noin syyä. Mä vien sen nyt sisälle. Mä vähän pesen sitä, laitan suolan siihen. Ja sitten laitan jääkaappiin ja huomenna sen voi paistaa. Syksyllä kun hauki syö ja se on hyvässä lihassa, niin tämmöisiä pienempiä kilosta 4 kilon haukia, niitä kannattaa ottaa ruoksi. Ja mä yleensä vakuumoin nämä. Ja sitten kun ne on vakuumoituna siellä, mulla on semmosia noin 300-400 gramman annospusseja. Mä otan sen sulamaan ja sen kun laittaa kylmään vesihauteeseen, niin 1/2 tunnin päästä se on sulanut, se on kylmä se liha.
Ja sen jälkeen voit ottaa sen pöydälle ja aukaset paketin ja maustat sen ja paistat. Eli se on varsin näppärää. Se kannattaa tässä vaiheessa tehdä ruodottomaksi tämä, ettei tarvi sitten, kun sulla on ruoka siinä, niin kaivaa suusta mitään ruotoja. Palataan ensi kerralla. Kiitoksia. Moi moi.